ෂෝ එකක් බලන්න. ඉතින් අපි මීට කලිනුත් ඔයගලන්ට එයා ෂෝ එකක් ගෙනල්ලා තියෙනවා. අපි බලන්න ගියපු එක vlog එකක්. ඉතින් මේක 2025 තියෙන ෆින්ලන්ඩ් වල තියෙන ලොකුම එයා ෂෝ එක. ඉතින් අද මේ ගමනත් අපි හිතුවා ඕගොල්ලන්වත් එකතු කරගන්න. මෙතෙන්ට අපි ගිහිල්ලා කොහොමද එතන තියෙන වටපිටාව, එතකොට එයා ෂෝ එකේ විස්තර, ඒ හැමදේම අරගෙන එනකන් කොහොමම රැඳිලා ඉන්න. ඔන්න අපි එයා ෂෝ එක බලන්න ආවා. සෑහෙන්න සෙනග ඉන්නවා. ඒත් එක්කම වෙහිකල් පාකින් ෆ්‍රී. අපි ඇත්තටම හිතුවා මෙතෙන්ට එනකොට අපිට පාකින් වලටත් පේ කරන්න වෙයි කියලා. ඒව මුකුත් නැහැ. ඒත් එක්කම මෙතන එන්ට්‍රන්ස් ඒ හැමදේම ෆ්‍රී. ඉතින් අපි ගිහිල්ලා බලමු. තාම අපි මේ ඇතුල් වුණා විතරයි. මම ඔයගලන්ට පොඩ්ඩක් මෙතන වටපිටාවත් පෙන්නන්නම්. නම් හොඳට අවුව පායලා තියෙන දවසක්. ඉතින් මං හිතනවා අපිට අද ලස්සන එයා ෂෝ එකක් බලා ගන්නත් පුළුවන් වෙයි කියලා. පේනවා දැන් ගොඩාක් අය ඇවිල්ලා ඉන්නේ. ඒගොල්ලෝ හැමෝම කැමරාස් දාගෙන එහෙම බලාගෙන ඉන්නේ. ඉතින් මෙතන මේ තියෙනවා ඒගොල්ලන් නවත්තලා. ඉතින් පොඩි ළමයි ගොඩාක් වෙලාවට මෙහෙම නැගලා සීට් එකේ වාඩි වෙලා ෆොටෝස් එහෙම ගන්නවා.
hienon kaluston lentämään. Meillä on tässä auton laskuvarikon jälkeen ilmaisen lentokerho. Suunnataan siinä vaiheessa monia muita esiintyjiä tulemme näkemään tämän iltapäivän aikana. Ja maanäyttelyhän meillä on mitä hienoa. Sieltä löytyy lentokouluja, muun muassa oma opinohjoni, missä kävin koulun Suomen Ilmaan Lapissa. Sitten löytyy totta kai US Aviation, se 350 lentokoneen perämies. Ajetaan Finnairin pitkiä lentoja tällä suurella matkustajakoneella. Ja olen myös lentänyt yhdessä tämän. Näin äsken tuli tuon DC-3 lentokoneen valmistujan maailman DC-3 Suomen DC-3 on lentonäytöksissä, niin DC-3 tapata. Mutta tällä kertaa meillä on sitten päässeet Suomen DC-3 yrityskoneen kasaan. Maailman väriltään toki, mutta hyvin vihreä kone, se on hyvin perukkaa. Monia matkustajia ei ole, joku perukkaa on kasaan kunnollisessa kohdalla. Toki se Norran ja Finnairin ATR perukkaa myös. Se on aika harvinaista, sillä today in English as well. Welcome to Kaava Airfield for the main airshow event 2025. This used to be the military airbase where the Hawks and the training flights used to take place, so we are so proud to be once again back here as well. The grand opening of this airshow is with the Finnish flag coming on the land at the moment as we speak. Errol is landing with the Finnish flag with a little weight. I believe he's got 3 kilo weight, and as he's jumping down, the weight will drop the Finnish flag to the ground. Only time when the Finnish flag is allowed to touch the ground. And with that, we declare the airshow, Kaava Airshow 2025 open. Ja näin Suomen lipun laskeuduttua. Mihin pääsee viikoittain? Minä tuota tandemia kehuinkin, että teille sitä kokeilin Kauhavalla, tuolla jatkaa sinne kurssille eteenpäin ja opiskella sitten tuon laskun hyppäämisen salkku. Tuolla meidän takanamme jatkuvasti nuo helikopterit liikkuvat, joten sieltä kannattaa se oma helikopterilento käydä nappaamassa tänään, kun se mahdollisuus on. Niitä nimittäin harvoin on, kun näitä helikoptereita tuodaan tänne teidän eteen. Nyt edessänne on ilmastokoulun lentokerho. Ensimmäisenä on Hinauten, heidän jäljessään on puolestaan Cessna 170, kun katsot tarkkaan, huomaatte köyden. This is a glider flown today by Jukka Peltola, the tow pilot is Ville Sulkakoski, the chief of this airport. It's been towed at the moment. They're showing you how the towing is like, and they're going to do a sort of go around with the tow rope, which is quite exciting, I think, because it's never really done. Normally the glider is towed right up in the sky, and then it's going to release at the champion in the gliding aerobatics, so you'll be able to see that as well. Näin edessänne sitten ilmastokielavartikoiden muuta kalustoa. Siellä tosiaan CV-konetta Cessna 172. Konetta lentää palolentäjä Arto Mattila. Hänen vierellään oli NVP, sama konetyyppi, tosiaan Sami Kahilakoski ja
aloituspaikka ja tietenkin sitten sotilasilmailun puolelta toi ilmavoimien teltta. Juuri näin. Kiitoksia Kimmo Hantula ja huomenna sitten uudelleen. Joo, näin on. Samaa aikaa. Niin ottaa huomioon itsekin entisenä esityslentäjänä, niin voi sanoa, että aina pitää niin miettiä, että hyvin ravinnut, hyvin juotu, vettä ja pysyy varjossa kaikki lentäjät tämmöisellä kelillä, niin pysyy sitten hyvä lentokunto päällä, niin se on se avainasia. Pyörii hyrrävoimien avulla. Se on siellä ohjaamassakin aika jännä tunne. Nyt lähtee ihan oikeasti. Ja sehän lähti. Sopi hyvin myöskin tuohon musiikkiin. Teillä Ilmavoimista koulutetaan liikennelentäjiä Suomen ilmailun tarpeisiin. Teillä on täällä teltta paikan päällä. Opettajia, tervetuloa käymään tuossa 2. ja 3. alueen välissä. Ja siellä esitellään mitä Ilmavoimista on, eli liikenne- ja helikopterilentäjiä Suomen ilmailun tarpeisiin. Ja sieltä valmistuu noin 40 vuodessa. Kyllä joo, se on suurin piirtein samaa tahtia kuin tuo eläköitymistä. Harri Huhtala ja sitten sieltä löytyy vielä tuo Vinka viimeisenä ja sitä lentää meille sitten Simon Finne. Kaikki ovat toimineet saapuvat jälleen kerran teidän kameroittenne eteen. Minä hiljenen, jotta voitte saada sotaisille ilmassa tapahtuu, niin pääsee sitten sieltä hyppäämään alas. Hyvin epätoden. Nähdään kaikki. Ja sinä lensit tänään hinauskonetta. Joo. Ilmastokoulun lentokerro Riallu ja Commodore hinasin tuohon juttuun. Ensin tällaisen musiikin pois. Ensin tällaisen lupakirjan uutta kevyeseen lentokoneeseen ja lentely sitten maakuntalentoja ympäri Suomen maata. Hän sanoi, että hän oli lomareissulla Floridassa perheen kanssa, kun hän keksi, että olisi kiva lähteä kokeilemassa taitolentoa ja siitä sitten hän heti jäi koukkuun ja nyt on täällä meidän taivaalla lentämässä todella hienon näköistä käsialaa, mitä hän tekee tuolla taivaalla. Meillä on muutama taitolentotuomarikin täällä paikan päällä tänään. Katsotaan, päästään jututtamaan, mitä he ovat mieltä tästä Harrikannan lennosta tänään, aivan varmasti aika tyytyväisen. Kanto on suottanut useita lupakirjoja päästäkseen tähän pisteeseen, missä hän nyt on, ja hän sanoi, että tämä on yksi parhaista asioista, mitä hän on tehnyt. Hän meni mukaan lentokoneen kimppaan täysveriseen taitolentokoneeseen. Ajattelin, että kyllä tähän täytyy sitten nimipaperiin laittaa, ja tulos näkyy kastelee kiltiöltä, niin se ei pölise muille koneille niin paljon. Tämä on heidän tehtävänsä, kun tulee metsäpalo ja alueita, minne ei heidän autolla pääse, niin Rajavartiolaitos tulee paikan päälle ja sammuttaa ne kantamalla perillä. Today they are going to also be displayed for you. Meillä on ihan oma Insta-sivustakin, missä voimme seurata heidän toimintaansa Rajavartiolaitoksen valtioiden joten hyvä yleisöä saapumalla kauhulla taivaalla Rajavartiolaitoksen eräksen työ
kehityksen, viranomaisten tukemisen, etsintä- ja pelastustehtävissä sekä kansainvälisen kriisin hallinnassa. The NH90 comes from Outillage Regiment, displaying together early on with Howard Hughes, which is the MD500 Hughes helicopter basic trainer, and now the NH90. Tämä kyseinen NH90 Ja näin te näette siellä NH90. Korvamestari vilkuttaa teille valtavalla valkoisella kädellä. Edessä on yksi Suomen ilmausrekisterissä on 2 täydessä lentokunnassa olevaa Hugaa. Kun tällä pukua liiketään, siinä ei käytä ollenkaan G-pukua eikä ohjaan ja ohjaanpintoja tällä digitaalista. Nämä hävittäjäkoneet tänne taivaalle räyhäämään Kauhavan taivaan oikein kunnolla täyteen ilmailun ääntä. Täällä Kauhava Airshow 2024 tapahtumassa. Ja hyvä yleisö vasemmalta saapuen Oikosken Safirit! Yrittelijänsä Hannu Vaakunen kautta. Onko myös erittäin tarkka ohjattava siirke pyörityksen osalta matalalla kovalla nopeudella Håkon.
tässä kunnes siirtyy vuoteen 2 väliin vuonna 2015. Arriving upon 9 years post the 31 squad with Gold Stars and RA1 and go 2017 and enjoyed and charges and operations in the final few years of aircraft service. Uudestaan Devisotta Tornado lentänyt Hawton Tractor Design tehtävissään. Itse asiassa kaikki Typhoon lentonäytöksen jäsenet työskentelevät tässä samassa nopean valmiuksen. Voivat näyttää tätä ilmasta ilman ja ilmasta maahan torjunta liikehtimiskykyä ja he ovat innoissaan, kun saavat tulla tällä Kauhavalla teille tänään. The 9G and he's Philip Nicholson today. He's going to have some more, so let's have a look at that. Get your cameras ready. Kamera valmiiksi, hyvä yleisö. And there he comes. Toivottakoulujen Valtsaispaiskuun karttakoulutyyppiä lentäjän koulutuksen Hikepisen Ruotsissa. Päivästä kanssamme huomenna on todella upea sää taas tulossa ja aivan yhtä loistava lentopäivä. Ja näin hyvä yleisö, are you ready for... Kauhava upea paikka ja se on todella hieno ilmastointi ja paljon lentoja, kuten myös sen voida ihan luvata, että maisemat ovat nopeattaan laseeksi. Mutta lennettiin sen verran takaohjauksesta.
aika hurjalta määrältä ottaa huomioon, että se on tällaista hävittäjälentokoneen lentämistä. F-18 Hornet on Suomen ilma. ඔන්න ඉතින් අපි ආෂෝ එක බලලා ඉවරයි. දැන් ඔන්න ආයෙත් ගෙදර යන්න තමයි මේ පිටත් වෙන්න හදන්නේ. දැන් වෙලාව හවස 6 විතර වෙලා. හැබැයි ඉතින් තාමත් හොඳට ඉරේලිය තියෙනවා. ඒ වගේම ටිකක් රස්නේ. ඉතින් ආයෙ දවසක ලස්සන vlog එකක් අරන් එනකන් හැමෝම පරිස්සමින් ඉන්න. අදට ගිහින් එන්නම්. Hey hey!